Moi. Mulla olisi tässä tämmönen eWay E600 sähköpotkulauta. Mä näytän nyt, miten tämmönen kapistus modataan siten, että sillä pääsee lujempaan kuin tuo meidän lain sallima 25 kilometriä tunnissa. Me tarvitaan Android-kännykkä. Me tarvitaan tämmönen ohjelma kuin tämmönen. Se, mistä te saatte tämän, se on teidän oma ongelma. Käykää kaivaa jostain. Ja miten saatte sen kännykkäänne, niin yrittäkää opetella tai jättäkää modella. Sitten painetaan täältä tätä asenna. Noin. Siinä se asentuu. Ja sovellus on asennettu. Ja nyt meillä on tämä appi täällä puhelimessa. Käynnistetään se. Sitten tämä kysyy, että sallitaanko käyttää puhelintietoja ja muita. Painetaan täältä, että estä, ei anneta. Kuvia, tiedostoja, ei. Mutta sijainnille joudutaan painaa salli, muuten se ei toimi. Ottaa kuvia, nauhoittaa ääntä, estetään myös sekin. Me ollaan annettu sille ainoastaan sijainti. Eli nämä on ne asetukset, mitä kannattaa nyt sitten pitää. Kas näin. Sitten tähän tulee tämmöinen kirjautumisruutu. Siihen painetaan, että login with guest. Siellä olisi uusi versio ladattavissa, niin eipä se ladata. Ja tätä cancel-nappulaa ei voida painaa, eli meidän pitää painaa niin kuin ohi tästä ilmoituksesta, kas näin. Sitten täältä tulee vielä yksi ilmoitus. Please permit the application. Tähän voidaan painaa cancel. Ja sitten käydään täältä valitsemassa oikea potkulaudan malli. Se löytyy tästä alimmasta. KSN1 tämä niin kuin on, mutta valitettavasti se ei kaikissa puhelimissa toimi. Ja mä tiedän, että tässä se ei toimi, niin painetaan not limited. Ja sitten tätä näppäitä tuolta alhaalta, noin. Eli se on tuo oikeanpuolinen on niin kuin jees. Ja sitten painetaan Bluetooth, ja tässähän se sitten näkyykin, eli E600, ja valitaan se tuosta. Cruise Control, mä oon siihen laittanut 8 sekuntia, sitä voi laittaa pienemmäksi jos haluaa, mutta mä nyt pidän sen tuossa 8, noin. Ja mielenkiintoisin kohta on täällä nyt sitten tämä kohta, Speed Limit Set. Eli oletuksena siellä toki on tuo 25, mutta koska mä oon käynyt jo tässä vehkeessä aikaisemmin toisella puhelimella, niin siellä on toi Unlimited-asetus nyt sitten jäänyt päälle. Täällä on Device Info, eli se mitä mä tein, niin mä latasin tämän eWay-firman oman appin ja päivitin tuon firmiksen versioon 1.26. Ja sen jälkeen en ole koskenut siihen mukana tulleeseen ohjelmaan, että se kannattaa melkein poistaa. Sillä ei tee hevon helvettiä. Täältä nähdään sitten noita sarjanumeroa, firmistä, production date näkyy ja sen sellaista. Täällä on laittu tosiaan 31 kilsaa, että se lähti heti korkkaukseen kämälaite. Rupesi tympimään tuo nopeusrajoitus.